Toivo kertoo tarinoita käsikirjoitus. Yksi kuvassa Toivo istuu kuvia pihapiiristä. Museon synty. Vuolteen Ahon syntymäkotini tilalta loppui jatkajat. Sinne isäni oli kerännyt vanhoja työkaluja kartanoliiteriin, toimme ne tänne. Kerroin Samin ja Heidin pojalle Paavolle, mihin nämä työkalut pantaisiin. Pohdimme Paavon kanssa. Paavo esitti tehdään pappa tuosta tyhjästä puhtaaksi pestystä sikalasta museo. Keskustelimme asiasta Annikin, Samin, Heidin, Paavon, Laurin ja Kallen kanssa. Näin syntyi Paavon museo. Siellä on meidän kaikkien sukujen ja tämän talon esinetä. Valokuva Vuolteen Ahon kartanoliiteristä, jossa työkalut olivat valokuva nykyisestä museorakennuksesta Murrolla. Kaksi kuvassa Toivo istuu kuvia pajasta ja palkeista. Paja oli hyvin tärkeä, se oli lähes jokaisessa talossa. Pajassa on ahjo, palkeet ja alasin. Seppä takoi omassa pajassaan. Mutta oli myös kyläseppiä, jotka kiertivät talojen pajoissa, jossa ei ollut seppää omasta takaa. Seppä toi työkalut mukanaan. Pääkönperällä kuuluisan hamarin sepän poika Felix Vierimaa kertoi noin 1950-luvulla, pyysin isältäni, opeta minutkin sepäksi, isä sanoa tokaisi haluako sinäkin koiran viralle. Seppähän kierti pyydettäessä talosta taloon. Pajakalustoa, 37. Pajanpalkeet, Pekka Löytynojan saaren sepän pajanpalkeet vuodelta 1853. Pajanpalkeet on nerokas keksintö. Palkeita lietsottaessa saattiin ahjossa hiillos hyvin kuumaksi, jossa taottava. Saaren seppä on Heikki Leppälän isoisä. On Heikin kertoman mukaan ensimmäinen Löytynperän herännyt körttinen. Alosta taloon. Kusti Löytynoja, saaren Kusti, kertoi, Pekka Löytynoja nuorena miehenä ikätoveriensa kanssa lähtivät vanhemmiltaan salaa Niskaseen Vilhelmi Niskasen ja Paavo Ruotsalaisen aikaan seuroihin. Vanhemmat olivat estelleet semmoiseen hullutukseen menemästä. Jos nuo palkeet voisivat kertoa kuulemiaan tarinoita, niitä olisi paljon. Arvi Löytynoja, saaren Arvi, kertoi, Lontoon olympialaisten aikaan. 1930-luvulla. Junnonperän isäntä oli kirkolta tulossa, poikkesi pajalle kertomaan kuulumisia. Radiosta oli kuulunut olympialaisista aitajuoksukilpailusta, silloin kuviteltiin, että aitajuoksu on puuaidan päällä kilpajuoksua, jossa aitaseipäät ja varaseipäät törröttävät ylöspäin. Silloinen seppä Heikin Ahon seppä oli vähän sihahuutmalla puhunut kumma, kun eivät tarttuneet varaseipääseen. Isälläni Vuolteen Ahon pajassa oli samanlaiset palkeet. Olin lietsomassa, kun isällä oli joku tarkka hitsaus, en malttanut olla hiljaa, minä kyselin ja kyselin, kerroin tarinoita. Isä sanoi, ooppa Toivo nyt vähän hiljaa, että saataisiin hiiri, niin keitetään harakkapaistia. Kyllä minä olin vähän aikaa hiljaa, miten sitä harakkapaistia keitetään. Ahajon kohdalla katossa on luukku, josta savu pääsee ulos. Sieltä näkyi kuusen latva, mietin milloinkahan se harakka sinne tulee. Kuuma rauta oli pantava ruuvipenkkiin, että sitä voi siinä muotoilla, mutta rauta jähtyy ja ruuvipenkkiä pitää kiristää. Isä sanoi tuleppa Toivo kiristään, mutta minä käänsin väärinpäin, niin rauta irtosi. Isä sanoi voi sinua poika poloinen, kun käänsit väärinpäin. Kolme kuvassa Toivo istuu kuvia kuokkasta ja lapiosta ja saharoista. Kuokkia ja lapioita, varsissa isän puumerkit nimikirjaimet VV. Puumerkit olivat tarpeellisia, että jokainen tunnistaa omat työvälineensä. Silloin sanottiin, talossa on kaikkea mitä tarvitaan, mutta jos jotain puuttuu niin lainataan, tämän vuoksi puumerkit olivat. Kuokka oli ensimmäinen työväline pellon raivaamisessa. Sillä on kuokittu kaikki suuret lakeudet 1700-luvulta lähtien. Kuokokset on poltettu ja kylvetty nauris tai ruis. Sitten hevosvetoiset saharat, joilla maa voitiin muokata seuraavaksi kevääksi kylväkuntoon tai jätettiin kesannolle, mahoksi, niin kuin ennen kuulin sanottavan, seuraavaan jaakonpäivän rukiinkylvön muokattavaksi. Äitini kertoi, olin askaretani tekemässä,
Tuvan ovesta astui iso roteva mies ja sanoi isolla äänellä, pötyä pöytään, minä olen tämän talon vanha kuokkamies. Menin Väinöltä kysymään, mikä tämä mies on. Hänhän on Harjun Esa, kuuluisa kuokkamies, laita vain pötyä pöytään. On kerrottu, kun useta miehiä kuokki viereisillä saroilla, aina välissä on leveäpi sarka, se on Esan kuokkima. Hänelle oli mitattu leveämpi sarka, että heikommat pysyvät samassa rintuuksassa. Näitä leveämpiä sarkoja näkyi vanioilla. Esa on kuokkinut kokonaisia vainioita, joista on käytetty nimeä Esavainio. Lapiolla kaivettiin ojat koko lakeudelle noin 1 kilometri hehtaarille. Aluksi oli puulapio, johon myöhemmin rustattiin rautakärki. Isälläkin on ollut sellainen, kun hän oli vilkunassa savenajossa varsaa tienaamassa. Sitten tuli rautalapio puuvarrella ja myöhemmin apuponnella. 4 kuvassa Toivo istuu, kuvia sörpistä ja heinänteosta. Lehtikerppujen keräämistä. Sirppi on ollut ensimmäisiä korjuvälineitä, jolla on leikattu ruista ja ohraa, kauraa ja heinänän siementä. Rukiit puitiin riihessä, saatiin kuiva vilja, pitkät kupo-olet olivat hyvää patjan täytettä ja olkikattojen kateainetta. Kupo-olkia käytettiin niin kauan, kunnes puimakoneet tulivat. Vikate on ollut tärkeä luonnonniittyjen niitossa ja myöhemmin pelloilla ennen niittokonetta. Vikatteella niitettäessä ei paljon ääntä kuulunut, vain pieni suhina, mutta vikatteen rytmikäs liippaus, teroitus, kuului kauas. Haravalla sai helposti heinät haravoitua takoille takkavitsalla suovaan tai latoon kannettaviksi.